näin, että isännän viiri näkyvissä siellä. Niin. Hyvää huomenta. Huomenta kaikille. Mulla on semmoista asiaa, että kun tuossa on 20 kilometrin päässä on raja. Raja, josta tapeltiin. Tai ei meinaa ole tapellut mitään, mutta isoisä ja meidän sukua on ollut tappelemassa asiasta. Pitivät se, että se raja on nyt siinä. Eikä se raja ole tuolla. En mä tiedä, miten sitä vois niinkö kiittää tämmöstä tapahtumaa. Et tosiaan taisteli niin, että mulla on mahdollisuus olla nyt tässä köntyrässä. Ei me voi olla niin huonoja, että ettei me pystyttäisi edes pitämään tätä. Ne sai taisteltua ja aseitteen kanssa. Siinä meni sukulaisia, siinä meni tuttuja kylämiehiä meni monella. Ja ne piti sen rajan tuolla tähän Jorpakkoon, Rämettä, Nevaa. Ne sen jälkeen rakensi tämän. Ne puolusti Suomea, ne rakensi Suomeen. Sen takia, että meillä olisi hyvä olla. Taistellakseen itsenäisyydestä. Tämä taistelu jatkuu vielä näköjään. Siellä on Rysslantia ja tuolla on Pryslantia. Nyt sieltä yrittää saada meidän köntyrät omistukseen, Pohojaveet ja kaikki. Suomen talous on ajettu sille mallille, että onko tämä kohta pakkomyynnissä? Ei. Me ei anneta tätä. Tämä ei ole punainen hyökkäyslippu, mutta ei tämä ole valkoinenkaan antautumislippu. Vaan se on puolustuslippu. Sillä pidetään suomalaisilla. Me tuli tuolta Venäjältä, tai se oli silloin Suomia, mutta evakot tuli. Kun raja siirtyi tänne päin. Ei ne tullut tänne tölökkejä potkia eikä pahuutta tekemään. Ei ne saanut mitään ilmaiseksi. Se oli Suokuokka ja Jussi. Tämä on. Täällä oli kouluja ja täällä oli kauppoja ja posteja ja vaikka mitä. Linja-autot liikkuu ja lapsia oli paljon. Nyt tämä on hiljainen. Mä pystyn ihan tässä vapaasti puhua, kukaan ei kuule. Tämä on semmoinen sallainen paikka, missä Tapani hermo lepää. Nyt mä oon lähössä kotia päin tästä ja jätän Jutan tuonne. Lokot siellä. Ja kun mä palaan tänne, tämä maa, tämä köntyrä, on vieläkin minun ja meidän suomalaisten. Tätä ei anneta pois, ei. Me puolustetaan, me käytetään tätä lippua.
isännän piiriä. Täytyy sanoa, että kiitos. Kiitos isille. En minä muuta pysty sanomaan enää teille. Kiitos. Tsemppiä. Pidetään lippu korkealla.